Jaha. Nyt voisi lähteä laittelemaan, mitä edellisessä videossa puhun rantalentiskentän verkon, niin kerällisi tuossa vähän kamoja autoja. Mä siis laittaa verkon paikalle. Lähdetäänpä kattelee. Jaha, kuvaa kyllä. Tuukka nää kiskoo suoraksi. Naapurin isäntä tuli kaveri sinne yrittänyt kiskoa tämän ensin suoraan. Kiskot vievät, että on tullut tätä. Katsotaanpa, miten pääsen tullut. Eli tämä tulee niin tänne päähän tämä. Miten tämä on täällä? Onpa pois se poika. Ennellä käydään laskemassa verkkoa, mutta täällä käydään nostaa. Souetaan. Niin. Tuosta. Tänne on alapuoli. Pitäkö nää laittaa tänne koukkuun? Pitääkö olla pika-apu? Ehkä mä yl. Nehän meni. Tuo laitetaan tuo. Mihin me tahmia tämä tarttuu käsiin tästä? Ei jää. Pitää siellä suolaa vettä tullut tosta jää. No niin, siihen loppui akku, mutta sinnepä sen verkko tuli paikalleen. Oli aika nätti ja nopea, ei mennyt kauan, niin saatiin verkko paikalleen. Päästään pelaamaan taas rantalentistä. Nyt voisi jotain syödä jälleen kerran. Siinä olisi pikkasen multaa. Kirkastuu. Multa! Laitetaan kohta multa. Tehdään ensin postihakureissu, jos posti on tullut. Komia on keli taas. Paikallislehti ja jotakin mainospostia. Paikallislehtikin tulee silloin tällöin ihan ilmaisjakeluna. En ole tilannut tätä, mutta se tulee joskus ilmatteeksi. Nyt mitähän tämä täällä touhuu taas. No niin. Joo, nyt vähän multamaa.
Kyllä on lämmin. Kaivoin vähän tänne kottikärryyn tuosta pintamaata pois ja levittelin siihen uutta multaa ja sitten laiton nurmikon siemen. Joka piha. Tässäkin on kaikenlaista ohjetta, että miten ne pitää kylvä ja milloin keväällä ja näin edelleen ja miten pitää myllätä ja niin edelleen, mutta mä oon ainakin laittanut johonkin tuohon keskellä kessää melkein, niin millään vaan ne on ruvennut kasvaa. Katsotaan nyt, miten tuo. Jos ei rupia, niin sitten ensi keväänä uuden. Kyllä se siitä.